Joo, eli Asaki, sä voit, jos sun firma on Ja se, Japanissa. firmat ovat japanilaiset, japanista. Joo, sit sä voit sanoa, että mä olen etätöissä Japanista, taikka sitten sä voit sanoa myös, että niin kun mä työskentelen Japaniin Norjasta. Aha, olen etätöissä Japaniin Norjasta. Joo, se on ihan ok. Joo, mutta se on vähän täytyy hetken aikaa ajatella myös itse, että niin, ahaa, miten menee. Joo, mutta näin voi sanoa ihan hyvin. Ja katsotaan, sieltä tulee joku vielä ja sieltä tulee vielä Maithamkin mukaan, niin tervetuloa. Kuka olet? Siellä on iPhone. Maithamilla lukee iPhone. Moi Maitham, onnea uuteen Moi kotiin. opettaja. Kiitos. Oletko sä nyt jo uudessa kodissa? Oletko nyt Anteeksi. uudessa asunnossa? On Helsingissä. Joo, okei. Okay. Onko kaos? Ihan parempi. Joo, normaalisti kun on muutto, niin on paljon bokseja, paljon laatikoita ja On vähän kaksi kaos. päivää vain. Yritetään valmis kaikki. No niin, okei. Okay. No mutta hieno juttu. Nyt on sitten varmaan vähän lisää balanssia tulee joka On. päivä. Hyvä. Joo. Nyt on Asaki, Maitham, Haiyan ja sitten iPhone. Sanotko sinun nimen, niin mä laitan sinun nimen tuohon. Kuka olet? Olen Sapa. Okei, joo. Minä kirjoitin kommentti siellä YouTubessa, mutta Okei, mä katson. YouTuben. Moment, mä katson sieltä. Joo, niin onkin, mutta Safa, joo. Tervetuloa mukaan. Ja sit mä luulen, että ehkä riittää tämä ryhmä meille. Aloitetaan, tehdään vähän, no siellä on Juliet ja Angela. Katsotaas, ehkä mä otan heidät vielä sisään, niin sitten mennään eteenpäin. Terve Angela ja terve Juliet. Joo, lähdetään eteenpäin. Meillä on tässä lämmittelytehtävä ja nyt sä voit tästä katsoa jonkun sanan ja tee sanasta kysymys kaverille. Eli nyt voidaan mennä niin, että katsotaas siellä vaikka Haiyan. Sä voit kysyä Asakilta joku kysymys ja valitse yksi sana tästä listasta. Mutta mä voin antaa esimerkin. Haiyan, oletko sä sinkku? Joo, olen sinkku ja asun uksio. Joo. Asun yksiössä. Joo. Hyvä. Kysy Asakilta jotakin, mutta ota toinen sana. Moi Asaki. Moi. Asurko puolison kanssa. Puoliso. Mitä se tarkoittaa puoliso? Puolison on esimerkiksi sinun kulta vai sinun poika ystäväni. Se on perhe. Okei. Ei. Minä asun ystävän kanssa.
Hyvä. Mä asun. Onko teillä kimppakämppä? Kimppakämppä. Se on asunto ja kaksi persoonaa asuvat samassa asunnossa, mutta voi olla oma huone ja ei naimisissa. Sharing. Joo. Joo. Ystävän kanssa. Mulla on kimppakämppä. Kimppakämppä. Joo, se on puhekieltä. Okay. Hyvä. Joo, hyvä. Asaki, sä voit kysyä vaikka Maithamilta jotakin. Maithamilta. Maitam. Okay. Joo, Maitam. Maitam. Joo. Oletko sinä naimaton? Ei. Olen naimisissa. Ja mulla on kaksi lasta. Sulla on kaksi lasta. Joo. Kyllä, joo. Kiitos kysymyksistä. Kysy Maitham vielä Safaalta. Kysy Safaalta jotakin. Safa, oletko sinko tai naimisi tai erinot? En ole naimisi. Ja olen nyt trappilla. Yksi tyttö. En voi sanoa, että olen sinku, en voi sanoa, olen naimisiin, en tiedä mitä se kutsuttaa, mutta olen nyt treffin jonkun kanssa. Joo. Hyvä. Sä voit sanoa, että mä tapailen, tai sitten ehkä, onkohan se deittaan? Mä tapailen tai deittaan. Joo. Yhtä voi tyttöä. Niin. Kyllä. Joo. Tapailen tai sitten deittaan yhtä tyttöä. En ole 100% vapaa, no, eli tapailla tai sitten deitata. Joo, en ole 100% varattu, mutta vähän varattu. Joo. Hienoa, hyvä. Safa, kysy Julietilta. Aha, Juliet ei halunnut. Ei halua puhua. No sitten... Mä puhun. Okei. No Safa, kysy Julietilta kysymys. En tiedä, millaisena voi olla kysymykseni. Joku näistä täältä. Asutko sinä yksin tai perheen kanssa? Mä asun perheen kanssa. No niin, hyvä. Sä asut perheen kanssa. Loistavaa. Hyvä, kiitoksia. No, sitten... Tässä on vielä vähän lämmittelykysymyksiä ja tervetuloa Sagar mukaan. Moikka, moi. Joo, tulitko suoraan töistä? No kyllä. No niin, joo, sitten vaan mukaan. Me ollaan tehty kysymyksiä tässä toisille ja nyt Juliet, sä voisit tehdä vielä Sagarille yhden kysymyksen. Sagarille. Joo. Sagarille, oletko naimisissa? Ei enää.
Olen sinkkunut. Joo. Hyvä. Ja Sakar, haluatko kysyä vielä, kukas oli ensimmäinen? Siellä oli, olikos Asaki ensimmäinen? Taisi olla, ei kun Haijan. Kysy Sakar vielä Haijanhilta yksi kysymys sitten. Haijan, moi. Mistä sinä kotoisin? Moi, mun kotoisin on Vietnamia. Joo, sä voit sanoa Vietnamista. Mä olen kotoisin Vietnamista. Joo, hyvä. Joo, ja teema on tänään ihminen ja lähipiiri, ja mulla on tässä vielä pari kysymystä. Ja tiedättekö, mikä on lemmikkieläin? Nyt mä voisin kysyä ehkä Asakilta. Tiedätkö, mikä on lemmikkieläin? Kyllä, joo. Yeah. Joo. Ja sitten on verbi muistuttaa. Tiedätkö, mitä se tarkoittaa? Onko se muistaa to remember? Joo, muistaa. Joo, mutta muistuttaa. En tiedä, se, mikä se on. Joo, sillä on ainakin kaksi merkitystä. Tietääks joku, jos on esimerkiksi... Sun täytyy muistaa jotakin, niin sulla voi olla applikaatio, joka sanoo, että hei, muista lääkärin tapaaminen 5 minuutin kuluttua. Mikä se on? Remember to take that medicine. Joo, se on yksi semmoinen reminder. Mutta muistuttaa on myös esimerkiksi, sinä olet saman näköinen kuin joku. Look like someone. If I look like niin kuin... some pet. Joo, joo. Niin kysymys on, että jos sinulla on kissa, koira, minun lapsella on 2 jänistä, niin muistuttaako, onko omistaja usein vähän samanlainen, ehkä saman näköinen tai karaktääri, vähän samanlainen kuin pet? Mitä sinä ajattelet? Minut ystävät sanovat, että olen kissa. Joo. Onko sinulla kissa? Ei enää, mutta 3 kuukauden pääsen minulla on kissa kotona. Okei, okay. Joo. Sitten sinä voit kertoa meille, että muistutatko siinä sinun kissaa. Joo, mutta usein sanotaan, että omistaja muistuttaa vähän omaa lemmikkiä. Ja ehkä sinä olet vähän kissa-ihminen, eli ehkä sinä muistutat vähän kissaa. Olen tosi kissa-ihminen. Joo, joo. Se voi olla myös niin kuin rakastaa kissaa, cat lover, mutta se voi olla myös, että vähän muistuttaa look like, vähän samantyyppinen. Hyvä. Vähän jatketaan tästä, kiitos. Ja sitten mä kysyn Maithamilta. Maitham, sä kerroit äsken, kun puhuimme, että sulla on perhe ja sulla on 2 lasta, niin muistuttavatko avioparit toisiansa? Onko vaimo ja mies usein vähän samantyyppisiä? Mitä ajattelet? Joskus on, joskus ei ole. Joo. Miten sinun perhe? Naiset ei ihan kaikki on sama ja miehet ei ole ihan sama. Niin. Joo. Se on ihan totta, että joskus muistuttavat. Mä en tiedä, joskus mun asiakkaat nauravat sille, että Suomessa paljon, tiedätkö mitä on sauvakävely? Mitä tarkoittaa? Kuka tietää, mikä on sauvakävely? Sauvakävely. Tietääks joku? Onko se ja... asioita, että ihmiset kautta kun he kävelevät
sauväen saksu. Joo, joo. Onko se Nordic walking? Se on niinku... Oho, onko se sauvakaveri? Joo, joo. Suomessa paljon mies ja nainen tekevät sauvakävelyä, he kävelevät ja samat vaatteet ja vähän samannäköinen. En tiedä, oletteko nähneet. En... Voi olla, en tiedä. Mutta joskus muistuttavat, mutta joskus, niin kuin Maitham sanoi, aina ei. Joo. No sit mä kysyn vaikka Juliet. Tiedätkö, mikä on muisto? Muisto. Muisto tai muistu? Joo, muisto. Muisto. En tiedä. Kuka tietää, mikä on muisto? Meillä kaikilla on monta muistoa historiasta. Note. Ah, tosi hyvä. Joo, se on muistio, on notes. Memory. Memory, kyllä. Muistio on. Ja nyt, Juliet, onko sulla joku yksi tärkeä muisto, jonka haluat jakaa meille? To share, jakaa meille. Voi olla vanha. Uusi joku. Any memory. Mm-hmm. Aika moni muistaa omat häät, weddings, tai voi olla joku isoisä, isoäiti. Yeah, mun hat on mikä on funny. Anteeksi, mikä on funny? Funny. En ole varma. Varma. Okei, mun hat on varma, koska hat päivä veta, sata veta tulle, tulin, ja en tiedä, mikä canopy on, canopy. Canopy, canopy Ricky. Ja Veta. Okei, okay. Eli joku. Joo. Joo, satoi vettä ja kastuiko vaatteet? Joo, satoi vettä tulle. Joo. Yeah. En tiedä, mikä canopy on. Canopy. En tiedä, mikä nimi on. So, onko se joku vaate? A canopy. I don't know what it's called. Canopy. Onko se joku katto? Roof? Or? It's made of... It's a thick material made of rubber. Joo, jos joku tietää, niin auttakaa. Minä en tiedä, mikä se on, mutta se oli rikki. Joku oli rikki. Ja kaikki what's it called? Run away. Joo, kaikki juoksivat pois. Joo. Ja juoksivat pois. Se on varmasti sellainen muisto, jonka muistaa aina, koska hääpäivänä tapahtui. Eli joku oli rikki ja kaikki kastuivat, satoi paljon vettä ja kaikki juoksivat pois. Joo, kiitos Juliet, jaoit muiston. Ja muisto... Se oli tärkeä päivä, se oli hääpäivä ja sinä muistat varmasti koko elämän. Hyvä, kiitos. No sitten täällä on vielä toinen kysymys muistosta ja katsotaan,
kuka siellä voisi olla? Olisiko Hayan, haluatko sanoa? Hayan. Joo. Joo. Onko sulla joku muisto sun lapsuudesta, kun sä olit ihan pieni lapsi? Joku muisto, kun olit pieni lapsi? Mä muistin, että kun mä olin lapsi, mä olin tosi aktiivinen. Mm-hmm. Mä usein kiipeillä puuden, koska ajattelin, että se on hauska kasseilla ihmisiä kokeilla paikaa. Kyllä. Tiedätkö, mulla on ihan sama. Mä myös rakastin kiivetä puuhun ja olla siellä ja katsoa kauas. Joo. Mutta mun perheen en tukaan tämmöinen activity, koska se on etuvarinen. Niin. Sattuiko sulle joskus jotakin? Putositko puusta? Putositko sieltä? Putosin. Fall. Joo. Joo. Oliko joskus joku iso onnettomuus, accident? Joo, eikä mulla on paljon accident. Mitä on accident suomeksi? Onnettomuus. Onnettomuus. Ja mun iho on tosi monta harvaa, kun mulla on lapsia. Kun mä olin lapsi. Joo. Mä kirjoitin näin, että mä sain usein haavoja iholle. Mulla oli onnettomuuksia, jos monta. Lots of onnettomuuksia. Ja mä sain usein haavoja iholle. Okei, hyvä. Kiitoksia. No sitten, Asaki, mennään reagointitehtäviin ja tässä on nyt, voitte kaikki katsoa jo vähän valmiiksi näitä, niin voitte kaikki puhua yhden. Ja nyt sä voit valita yhden reagointitehtävän, mistä sä puhut, noin puoli minuuttia per henkilö. Ja Asaki, sä voit aloittaa, haluatko numero yksi vai joku toinen? Mä autan, jos sanat eivät ole tuttuja. Mm-hmm. Okei, okay, minä valitsen yksi. Sinun kaukainen ystävä. Joo, eli sun ystävä tulee sun kotiin Norjaan. Hän tulee Japanista Norjaan sun kotiin. Ja nyt sinä puhut naapurin kanssa, sun naapurin kanssa, mutta nyt jo en tiedä miksi, mutta sun naapuri puhuu suomea. Niin sä puhut sun naapurin kanssa. Mitä sä haluat näyttää sun japanilaiselle ystävälle? Mitä sä kerrot suomeksi? Okei, olen minun. Eli sä olet, sulla on suomalainen naapuri nyt Norjassa. Joo. Nyt Norjassa ja japanilaiset ystävät. Joo, ja sä puhut naapurin kanssa. Sä puhut naapurin kanssa, koska sun ystävä tulee sun kotiin ja sä haluat näyttää, asutko sä Oslossa? Joo, sä haluat näyttää sun japanilaiselle ystävälle Osloa. Niin nyt kerro vähän suomeksi. Moi, minun naapuri. Tässä ovat
minut ystävät Japanista. He ovat tässä ja he halusivat nauttaa minut ja Oslon kaupunki. He asuvat minun asuntossa kaksi viikkoa. Uh-huh. Ja meillä on, mutta me yritämme ei olla tekee meteria. Meillä on huomenna meillä on party. Huomenna meillä on pieni party. Huomenna meillä on pieni juhla, mutta me yritämme, että me emme teke meteliä. Se on isot anta. Joo, okei. Joo. Onko Oslossa joku paikka, mihin sun mielestä olisi hyvä viedä vieraat? Onko siellä joku turistin, mitä turisti voi katsoa? Japanilaiset turistit haluavat katsoa. Mikä se on? Edvard Munch Scream. Tiedätkö, Ben Maleri Scream? Joo, huuto. Se on huuto suomeksi. Minun ystävät, minun japanilaiset ystävät haluaa käydä Munch-museossa ja katsoa huuhtoa. Munch's huuhtoa. Mä vien heidät katsomaan Munch-museon huutoa. Mm. Joo. Se on huuto. Kyllä. Hyvä. Selvä. Kiitoksia. Kiitos Asaki. Ja sitten siellä on, kukas on seuraava? Onko Maitham ei ole puhunut vähän aikaa. Otatko Maitham? Joo. Joo. Minkä numeron otat? Missä kysymys sovittiin? Onko, otatko, puhutko numerosta 2 vai joku toinen numero? Sinun naapuri on takana, mutta naapuri oli kotona. Mm-hmm. Aha, joo, numero 2. Joo. Ja nyt sun pitää kuvailla, minkä näköinen ihminen oli, aha, koputti naapurin ovelle. Minä sanoin, moi naapuri, eilen tuli yksi mies ja nainen hänen kanssa, hänellä on auto, valkoinen Toyota. Ja minä näkyy, hän soittaa monta kertaa ovi, mutta siinä oli vasta kello 18. Kuudelta. Joo, kuudelta. Hän odottaa monta kertaa, eli hän soittaa monta kertaa ovi, mutta sinä et ole vasta. Minä mielestä sinä olet, ei ole paikalla. Sen jälkeen hän lähettää, en meni pois. Joo, sitten hän lähti. Ja hei, lähti, nyt sun, joo, ja nyt tässä, nyt joo, on tärkeää se, että sä kerrot, minkä näköinen tämä mies oli. Eli oliko hän pitkä, aha, oliko pitkä parta? Joo, hänellä on, hän on pitkä ja hän ei ole, mikä se on, hukset? Ahaa, siis hukset. Ei ole hiuksia, hän on kalju. Joo, ei ole hiuksia, joo, ei ole hiuksia.
Ja hänellä on silmälasi. Mm-hmm. Ja iso parta. Joo, voi sanoa iso tai pitkä parta. Joo. Joo, aha, no nyt mä tiedän, kuka hän on. Hän on varmasti Risto. Joo. Hyvä. Okei, kiitos. Kiitos, Maitham. Ja sitten ehkä, onks Sagar ei ole puhunut vähän aikaa. Otatko jonkun numeron? No, kolme. Kolme on hyvä. Okei, joo. Ja onks selvä? Näet kadulla, että kaksi poikaa kiusaa koulukaveria. Mene väliin ja kerro pojille, miksi ei saa kiusata. Mm. Hei, odota vaan. Te ette voi kiusata miehelle niin. Se on huono asia. Ja onko hän teidän kaveri, eikö? Sitten miksi se on tärkeää olla kohtelias ja kilti. Ja se on tärkeä aina ole aina kilti. Ja ei ole hyvä idea, koska se voi sattua ihmiselle paljon aikalla. For a long time. Pitkän aikaa, kyllä. Joo. Ja sitten se on loppu. Joo, ja se on hyvä. Eli ei ole hyvä idea kiusata, se voi satuttaa pitkän aikaa ihmistä. Se voi satuttaa, tai sitten toinen sana tässä voi käyttää loukata. Se on niin kuin hurt, on ehkä enemmän toi loukata. Ei ole hyvä idea kiusata, siinä voi sattua pahasti. Hyvä, kiitoksia. No sitten katsotaan, kuka siellä, haluuko Sylviä, haluatko puhua? Onko Sylviä siellä? Moi. Moi. Joo, haluan. No niin, ole hyvä. Haluatko ottaa tämän numero 4? Numero, ostava kerran. Se on vähän surullinen asia, mutta toisaalta se on ihan tärkeää, että tiedät, mitä sanot. Haluatko kokeilla? Voit ottaa toisenkin numeron, jos tämä ei ole hyvä. Okei. Eikä 10. Okei. Okay. Joo. Joo. Ymmärrätkö kaikki sanat tässä? Joo. Joo. Mm-hmm. Voin olla. Ole hyvä. Okay. Moi Mia. Mä haluaisin tulla sinun kanssa, mutta valitettavasti mulla on tapaaminen vai lääkäri aika ja en voi tulla sinun kanssa. Eikä seuraava aika. Joo, ehkä seuraavalla kerralla. Joo. Joo. Hyvä. Haluatko lisätä vielä jotakin vai onko valmis? Olen sairas ja mulla on migreeni ja en tiedä mitä tapahtuu, siksi haluan käydä lääkärissä. Ja joo. Mä haluan selvittää, mikä mulla on. Ei ole nyt hyvä hetki lähteä kylään. Joo, selvä, hyvä. Kiitoksia, Sylviä. Ja sitten siellä, olisikohan Haijan sun vuoro seuraavaksi? Joo, mä välisen 6. Okei, okay. Joo.
Ymmärrätkö kaikki sanat? Joo. No niin, sitten ole hyvä. Mitä sanot? Hei, tervetuloa. Onko se mun lajia? Se on tosi iso ja ihana. Mä tukan tästä paljon, mutta lajia ei tarvitse, vaan tärkeää, että sinun tulee mun paikka. Pitää. Onko se mun lahja? Mutta lahja ei ole tärkeä. Tärkeintä on se, että sä tulet mun luo, niinkö? Joo. Joo. Haluatko sanoa jotakin muuta? Tule tässä ja haluatko suoda jotakin? Haluatko syödä jotakin tai sit voi olla haluatko jotakin syötävää tai juotavaa siinä. Joo, tervetuloa mun kotiin. Onks tää mun lahja, mutta se on kyllä tosi iso. Ei tarvitse niin isoa lahjaa. Lahja ei ole niin tärkeää, mutta se, että me tapaamme ja voimme keskustella, on tärkeää. Hyvä, kiitoksia. Ja nyt mä olen jo ihan sekaisin. Sanokaa minulle, kuka ei ole vielä saanut puhua. Haluatko puhua? En kuule. Joo, mutta siellä Anselalla ja Hungilla ei ole mikrofonia, niin mä luulen, että onks koko, haluatko sinä puhua? Joo, no sitten annetaan Juliet sinulle puheenvuoro. Juliet, mikä numero sulle sopii? Numero 8. Okei, joo. Sun auto on mennyt rikki. Tiedätkö, mitä tarkoittaa kyyti? Sä haluat kyydin ystävältä. Auta. No joo, kyyti on se, että sinun ystävä tarjoaa sinulle autossa matkan. Sinä menet ystävän autossa paikasta A paikkaan B. Okay. Joo. Mitä sanot? Anteeksi, voitko tulla Helsingissä? Mun auto on rikki. Joo. Niin. Joo. Joo. Hakaniemissä, McDonald'sa. Mhm. Joo. Haluatko lisätä vielä jotakin? Mä menen Hakaniemistä. Voitko auttaa minua? Joo. Hyvä. Voitko auttaa minua? Anteeksi, voiks mä tulla Helsinkiin sun kyydissä? Eli otatko minut sinun autoon? Voinko minä tulla sinun autolla, koska minun auto ei ole hyvä, se on rikki. Minä okay. menen Hakaniemeen ja voitko sinä auttaa minua? Se on hyvä, tosi hyvä. Hienoa, kiitoksia Julietille ja
Haluuks joku vielä kokeilla reagointia? Mä ajattelen, voidaan mennä eteenpäin, jos kaikki puhuivat jo yhden reagoinnin. Voinko valita 9, numero 9? Sä haluat kokeilla vielä yhden? Joo. Joo, mä haluan valita. Sopii. Siellä odotappa ihan pieni hetki, niin mä merkitsen tähän. Eli sä näet kaupungilla vanhan ystävän. Joo, ole hyvä. Mitä sanot hänellä? Onko Joo. mitä mun kysyy häneltä? Onko? Joo, nyt Onko? Ajattele, että minä tai joku täällä Juliet on sinun ystävä ja tapaat hänet. Mitä puhut? Okei. Mä aloitan. Ja, moi Kimara, pitkästä aikaa, mitä kuuluu ja miten sinun voit ja sun miehe ja lapsisi. Ja olen iloinen, että nähdään sua. Yhdestä. Ja olen matkustin Pariisiin, se on hyvä maa ja mä tiedän paljon. Jos sulla oli aika, mä haluaisin eikä kabila ja eikä keskustella, mitä tapahtuu sinua, mitä tapahtuu sinun kanssa. Joo. Hyvä. Joo, mä kirjoitin tähän, sä sanoit, että mitä tapahtui sun kanssa. Mä luulen, että sä voit sanoa myös saman, että jutella kuulumisista. Eli suomalaiset usein sanoo, että hei, mä juttelen kuulumisesta, mitä kuuluu sulle, niin se on teema puheessa, mutta ihan hyvä, mitä sä sanoit myös, eli voit sanoa myös niin. Hyvä, kiitoksia. Mennään sitten eteenpäin ja nyt mä otan täältä yhden tehtävän ja me valitaan tänään D. Ja nyt, koska teitä on tässä monta, niin mä en anna teille pitkää puheenvuoroa. Ei puhuta normaalisti. Mielipiteessä on 2 minuuttia, mutta nyt otetaan teiltä pienet lyhyet mielipiteet. Mikä sun mielestä on paras tapa asua? Omakotitalo, kerrostalo, rivitalo? Pakettiauto, mikä vaan. Kumpi on parempi, oma vai vuokra-asunto ja miksi? Ja nyt ehkä Asaki, sä voit sanoa ensin sun mielipiteen tästä. Minun mielestä, jos minulla on paljon rahaa, minä oma kotitalo on parempi. Mutta nyt minä asun vuokra asuntossa. Aha. Oslossa. Joo. Okei. Okay. Joo. Eli nyt mä asun vuokra asunnossa. Ja taas fraasi voisi olla niin, että sä sanot, että mä asun vuokralla. Se idea on ihan sama kuin mitä sä sanoit. Vuokralla. Joo, mä asun vuokralla. Hyvä, kiitos. Entäs Maitham? Joo. Mitä mieltä olet? Minä mielestä, jos sulla on omakotitalo tai rivitalo, jos mulla on työ aina, ei tarvi maksaa vuokrata. Parempi vain maksat laskua esimerkiksi
sähkö tai roskia. Parempi on, eli maksaa vuokra. Joo, mä kirjoitin kovasti, mutta mulla jostain syystä ei teksti toimi hyvin, se aina katoaa okay. jonnekin, mutta joo, kyllä. Eli sun mielestä, jos on työ, niin on. Sitten on parempi, että... Parempi ostaa oma kotitalo tai rivitalo. Joo. Tai rivitalo, no kumpi? Kumpi on parempi? Oma kotitalo, se on parempi. Joo, miksi? Miksi? Koska sinä asun rauhallinen, ei tarvitse esimerkiksi kello 9 tai 10 pitää hiljaa jotain, tai jos haluat tehdä juhliat, ei halua tehdä ilmoitusnaapurit, tai tuli esimerkiksi ilmoitus sulla. Joo. On. Joo, ja nyt kun sä meithän menet YKI-testiin ja siellä Joo. se viimeinen tehtävä on mielipide, niin muista myös kertoa miksi. Joo. Eli jos sulla, Joo. koska sulla oli hyvät mielipiteet ja sitten siellä sulla on enemmän aikaa, myös sulla on 2 minuuttia aikaa, niin muista on. Kertoa kaikki. Joo, kyllä kaikki asiat. Joo. Joo, kyllä. Okei, hyvä, kiitos. Kiitoksia. Kiitos. No sit Haiyan, sun vuoro. Joo. Oma kotitalo vai vuokra-asunto, kumpi on parempi? Ajattelen, se on riippuutilanne. Nyt mä haluan viestää mun aikaa, kivetä mun taso ja ja mulla on parempi tuo. Sitten mä haluan asun vuokra-asunto, koska jos asioita ei toimi, mä voi soittaa isännöisiä ja he auttaa minua korjata kaikki vai monta asioita, mutta kun mä oon vanha, mä haluan asun oma kotitalo, koska mä tukkaan remonttiasioita ja tukkaan rankeista asioita. Aha. Sitten se on parempi, jos mä asun oma kotitalo, mä voi muuttua kaikki. Mä voi remonttia mun asunto, kun mä haluan. Voin remontoida sitä, miten mä haluan, vaikka näin. Joo, kyllä. Eli se riippuu tilanteesta, toi on hyvä fraasi, se riippuu tilanteesta. Ja nyt mä haluan viettää mun aikaa nostamalla mun tasoa, eli se, mä luulen, että sä tarkoitat niin kuin quality of life tai sellainen niin kuin... Se on esimerkiksi hekita, develop. Joo. Se on niin kuin, tarkoittaa sitä kyllä niin kuin nostamalla rise, mutta mitä sä haluat nostaa? Mun taso tai taidot. Taitoja, ahaa, okei, okay, joo, haluan nostamalla. Ehkä sitten on parempi competence. Joo. Okei, okay, joo. Ja sitten jos asiat ei toimi, mä voin soittaa isännöitsijälle ja hän voi tulla korjaamaan monta asiaa. Mutta sitten vanhana sä haluat asua omakotitalossa. Sä tykkäät. Mä kirjoitin puhekielellä remppa.
tämä on remontti, remppa. No. Ja sitten mä tykkään ratkaista erilaisia asioita, solva, different things. Ja sitten on parempi asua omassa, että mä voin remontoida sitä, miten mä haluan. Sylvia, mitä mieltä olet? Ja mielestäni rivitalo on parempi, koska jos asun rivitalo vai jos sulla on omistaja rivitalossa, sulla on pari, joku sä voit maksaa sako, lasku, veta lasku, koski lasku ja tekemään lumityöt yhdessä. Mutta jos asun yksi eikä oma kotitalo, sä maksaa kaikki itse. Ja toinen mielestäni, jos sulla asun rivitalossa, joskus, jos tarvii apua, sä voit kutsua sun naapurista ja hän voit auttaa sua. Ja joskus hän voi olla sun ystävä ja sä voit jutella hänen kanssa. Mutta jos asun omakotitalossa, se on vaikea nähdä joku. Ei tapaa toisia ihmisiä niin usein. Joo, sulla oli myös monta puolta tässä, eli sun täytyy maksaa sähkölasku ja muut asiat yhdessä. Siellä on ehkä isännöitsijä, talonmies kerrostalossa tai rivitalossa, mutta omakotitalossa sä teet kaiken itse ja maksat kaiken itse. Ja sitten siinä on se sosiaalinen puoli kerrostalossa. Siellä ihmiset tapaa toisiansa ja omakotitalossa sä olet enemmän yksin. Tosi hyvä. Haluuks joku vielä lisätä? Haluaako? Mä luulen, että entäs Juliet, haluatko kommentoida vielä? Kun sanoitko sä jo? Okei. Mä ajattelen, omakotitalo on parempi kuin rivitalo, koska mun lapset on meillä paljon. Jos minä osta oma kotitalo, perheeni ei häiritse tai ja ei häiritse utain keitän. Ja oma kotitalo on iso tila, oma sauna, oma paikka. Joo, näyttää siltä, että aika moni teistä haluaa omakotitalon tai rivitalon, mutta se riippuu tilanteesta. Eli se riippuu elämäntilanteesta, se riippuu monista asioista. Nyt meillä taitaa kello olla jo niin paljon. Jos joku teistä haluaa vielä kommentoida tai kysyä jotain, niin se on ihan ok, mutta aletaan lopetella tänään. Oli kiva jutella teidän kanssa tänään. Hei hei. Ainakin ulos, lähtekää tekin kävelylle. Kiitoksia. Kiitoksia teille. Kiitos. Joo. Kiitos. Moi moi. Päivää jatkoa. Samoin. Thank you.